Me Nyksillä halutaan auttaa sua nimenomaan turvallisuuteen liittyvissä asioissa, riskinhallinnassa, mutta myös jossain aivan muussa. Esimerkiksi kun ruvetaan miettimään kulupolitiikkaa, niin meillä saat palvelut niin, että se on sidonnainen vaan yhteen summaan siihen palvelukokonaisuuteen, mitä sä tulet tarvitsemaan siinä sun yrityksessä. Mutta mitä kaikkea, nyt Pasi, jos mä mietin, että mä haluaisin tilata tämän maksuttoman palvelun itselleni, niin miten mun pitää tähän valmistautua? Oikeastaan sun ei tarvitse valmistautua mitenkään muuten kuin varata aikaa siihen. Että se riskien tunnistaminen, mitä me tarjotaan uusille yrityksille näin niin kuin turvallisuusalan näkökulmasta, niin se on maksutonta, eikä siihen tarvitse tulostella mitään vakuutuspapereita tai muuta, vaan se on tämmöinen keskustelumuotoinen käynti. Totta kai, jos sulla on jotain toimitilaa jo suunnitelmilla, niin tavataan mieluummin siellä, niin saadaan katsottua vähän niitä toimitilaturvallisuuden asioita samalla. Kyllä. Mitenkä sitten, kun ruvetaan miettimään, että tuut sinne paikan päälle ja huomataan tiettyjä asioita, niin onko mun ihan nyt pakko sitten ostaa se kallein järjestelmä vai kuinka sitoks tää mut johonkin tilaamaan palvelua? Tai itse tämä Startian asiantuntijasoppari, minkä pohjalta mä sinne tuun, niin ei sido mihinkään hankintoihin, vaan sitten kerron totta kai mitä paketteja meillä on olemassa, mutta mitään ei ole pakko ostaa.